kuin täällä englanniksi. Usko itseesi. Ja on ihan helkutin vaikeaa ainakin ollut mulle. Mulla on ollut niin iso mörkö tämä self-doubt, siis epävarmuusmörkö, niin iso ollut aina lapsuudesta, nuoruudesta asti. Ja yhä vieläkin se nostaa päätään usein. Mutta nyt mä olen oppinut, että se ei ole minä, se on se ego. Se on se matala mieli, se on se musta susi siellä päässä. Se ei ole minä, se ei ole se korkein minä, jolla on se epävarmuus, vaan se on se kaikki vanha. Ne on ne kaikki traumat ja muut. Ja mä oon oppinut vuosien varrella paljon eri tekniikoita ja asioita, miten mä saan sitä niin kuin ääntä hiljennetyksi. Mutta nyt ei ole tarkoitus puhua niistä, vaan on tarkoitus puhua siis, että miten tärkeä on uskoa itseensä ja siihen, mitä tekee. Ja yksi, mikä mua helpotti ihan äärimmäisen paljon tässä, oli se tieto, että hei, mä en olekaan täällä ensimmäistä kertaa. Mä en olekaan tekemässä tätä, mitä mä nyt teen ekaa kertaa. Mä oon tehnyt tätä monta kertaa. Mä sain kuulla yhdeltä näkijältä, itse asiassa Niina Matilalta, että tää on jo mun kolmas elämä tällaisena niin kuin henkisenä opettajana, henkisenä oppiäitinä. Oliko se peräti viides? Vai oliko se viides elämä parantajana? Miten se meni? En mä muista, mutta jotenkin, että mä oon tehnyt tätä ennenkin. Koska mulla on ollut aina hirveän iso kynnys ja epävarmuustekijä se, että kun mä oon niin nuori, no nyt en nyt enää niin nuori, mä oon jo 35, on sekä jo ihan hyvä ikä. Mutta koska mä oon ollut täällä henkisellä polulla jo niin pitkään, siis teinästä lähtien, ja mulla on aina ollut se olo, että kukaan ei ole kuunnellut mua, kukaan ei ole uskonut, mitä mä selitän, koska mä oon niin nuori, mä oon niin pieni. En se kirsi mistään mitään tiedä, kun se on niin pieni, se on niin nuori. Ja se on ollut tosi iso semmoinen mörkö mulla aina, ja niin se on entistä enemmän kasvattanut sitä mun epävarmuutta. Niin se on auttanut mua hirveästi, että mä oon ymmärtänyt, että ne joku lahja tai lahjat, tietotaito, osaaminen, ihan sama mitä sulla on, ja jota sä et ehkä vielä oikein tiedä, tai ainakaan sä et niin kuin järjellä pysty sitä ymmärtämään, mutta sulla on joku sydämessä sellainen tieto, että hei, ne on ne tai se asia, tietotaito, lahja, gifts, ne on niin kuin tullut sulle entisten elämien kautta. Ei ole eka kerta, kun sä oot tekemässä tätä hommaa, mitä sä oot nyt tekemässä. Se on ainakin mulle tullut tosi paljon lohdutusta.